2015-2016 Messi, easy. Väärin. 2005. Niitä on 19 eri joukkoa. Mä pystyn helposti meidän 15. 15! Anna mennä. Itke! Älä anna sille, se oli liian helppo. Nimeä mulle ne! Keino, oot sä ylpeä sun frendi? Nimeä! Siis mitä te toitte mua vastaan? Morjesta kaikille ja tervetuloa uuden Futisvisan videon. Meillä on tässä ensimmäinen vieras. Murde, tervetuloa veli. Kiitos Voit sä vähän esitellä itses? Moi, mä oon Murde Riino ja mä tänään opetan vähän ipalle miten futissa pelataan. Ja sä oot Chelsea-fani. Meillä on Chelsea-fani ja Irakin fani, mutta meillä ei oo Chelsea-paita, niin mä laitettiin hänelle Irakiin. Toinen vieras, Ibo. Veli, tervetuloa ja haluatko esitellä itseäsi? Tiedät, tuli tänne, tekee meininkiä, tälleen, mut hei, tsemppi. Olle! Mikä fani sä oot? Mikä mun joukkoa fanitoit? Argentiina veli, come on veli, miksi sä et tiennyt tota juttua veli? Tää on Se normaali Kongo, juttu bro. veli. Siis Kongokin on hyvä veli. Joo. Se on hyvä. Nimettä 3 kongolaispelaajia. Lupin, Jeremy, Jeremy Defoe. Samma Gamla, Sama. Valinga, Respect. Ei, Disasi, Bijou, Bolassi. Shushu, Joo, eiks niin? Shushu. veli siellä tän. Nyt mennään ensimmäinen osa, mitä tiedät. Ensimmäinen kysymys. Pelaajat, aloitetaan sun kanssa. Okei. Pelaajat, jotka niiden nimi alkaa F-kirjaimella. F. Se voi olla etu- tai sukunimi, ei haittaa. Sä voit aloittaa. Fabregas. Se riittää nyt Murde. Fabio Cannavaro. Fabio Cannavaro, oikein. Ensimmäinen strike. Fernando Torres. Toinen strike. Fernando Llorente. Uff! Se pitää alkaa F. F. Etu- tai sukunimi. Kolmas strike ja man. X piste Murde. F liian vaikea. Veli, F liian vaikea? Wallah, Fernandinho, Fernando. Bro, sun taso on täällä. Ferran Torres. Ei voi vaan sanoa Fernando. Toinen kysymys, aloitetaan sun kanssa. Espanjalaiset pelaajat, jotka pelaa tai pelannut, eli pelaa vieläkin, tai on pelannut, Barsas tai Chelseas. Okei. Espanja, pakko olla espanjalainen. Espanjalainen, voit aloittaa. Sergio Roberto. Casillas. Häh? Casillas. Pelannut Espanjassa. Ei, mä kuuntele, mä Barcelona selitän. ja Barcelonassa tai pitää Chelseassa. pelaa Okei. Pelaa tai pelannut. Okei. Noniin. Pujol. Pique. Ai. Xavi. Sergio Busquets. Torres. Iniesta. Ai. Ai vittu. Yksi ensimmäinen strike. Oh my days. Aspilicueta. Joo. Nyt tuli vaikea. Nyt vedään. Kaksi. Yksi. Toinen strike. Oriol Romeo. Busquets. Sanotte kolmas strike ja toinen piste. Kiitos. Murde. Kolmas kysymys. Kolmas. Valmentajat, jotka valmentaa tällä hetkellä. Joo. Älä sano mulle Zidane, ei valmenta. Ei oo Zidane. Valmentaa tällä hetkellä. Ei oo Zidane veli. Joo, ole hyvä. Tällä hetkellä kuka valmentaa? Meillä me tarvii nimiä, ei se voidaan tarvii sanoa. aloittaa vaikka vittu Pochettino veli. Okei. Okei, joo. Pep Guardiola. Sen äijän nimi on wallah. Nää äijät, niillä on aina niin pitkä nimi wallah. Carlo Ancelotti. No Tää niin. äijä. Siis mitä te toitte mua vastaan? 2, 1, toinen strike. Arne Slot. Yes. 4, 3. Veli wallah Kaksi. ei tullut Yksi. mieleen.
Kolmas strike ja kolmas Ei tullut piste. mieleen, wallah ei tullut Kiitos. mieleen. Murdi. Sä tiedät aina, ketä on alhaalla, niin tulee Just ylös. näin. Come back. No niin, mentiin. Ensimmäinen osa oli siinä, mennään seuraava osa. Soittaa kello. Ja ensimmäinen kysymys. Anna yhden pelaajan. Anna mulle yhden pelaajan, joka on pelannut Barsassa ja Chelseassa. Deko. Kuka Deko? Deko. Kuka Deko? Sitten Deko. Portugalainen keskikenttä. Deko. Veli, miksi noin vaikea? Joao Felix, Bro, tuli Marcos mieleen. Alonso. Seuraava kysymys. Kuka voitti Champerin vuonna 2019? Real. Väärin. Oh. 4. Liverpool. Liverpool. Wallah ei respect, veli. 2019 Liverpool respect, veli. Ei, nyt mä annan respect. 5-0 Tuli Murdo. kova. Viimeinen kysymys tässä osassa. Sä et edes laittaa sun käsiä. Ei, siis ei mikään kiire. Kolmas kysymys. Kuka oli La Ligan paras maalintekijä kaudelta 2015-2016? 2015-2016 Messi, easy. Väärin. 2015-2016, eikö se ollut? Tää on kompa kysymys. Oh my Joo, days. tää on kompa- 5 sekuntia. Tää on Benzema. Ei, väärin. Sit Toi mä- sit Kelso mä menen- kysymys. Jalla. Vastaus on... Suores. Jee, tää on aito Barsa Ai fani. Suarez Suores oli sillä. Jalla. Ei kummallakaan. Toi ei kummallekaan. Kuka voitti Ballon d'Or vuonna 2018? Modric. Oikean vastaus 6-0. Mut se oli nopeampi sen takia. Se oli nopeampi painaa. 18. Se et edes painanut. Mennään seuraava osa. 30 sekuntia. Monta joukkoa voit nimetä, jotka niiden nimi alkaa R-kirjaimella 30 sekunnissa voit aloittaa. Monta joukkoa voit nimetä. 30 sekuntia. 5. Mitä mieltä? No anna mennä. 5. No se on hyvä, anna mennä. Sä et halua sanoa 6, että sä voit nimetä enemmän. Okei, 6. 6, noin. Anna mennä. Anna mennä. Okei. Venä. Mä ei aloiteta. Okei, no niin. Alkaa No 1, 2, 3. Okei, aloitetaan Real Sociedad, Real Madrid, Roma, vittu, Reipse vitun, mikä ikinä olikaan. Mikä se on? Vittu. Joo. 10 sekuntia. RC Leipzig. Ja Oliko se time. Leipzig? Oliko se Leipzig? RB Leipzig. RB Leipzig, joo. Time, respect, sä sai Niin. melkein 5. 4,5 sanoisin, koska mä en tiedä toi 4, mutta Piste 7. Seuraava kysymys. Joo. Monta joukkoa voit nimettää, jotka on pelannut Champerin finaali vuonna 2000 ja ylöspäin. Vuonna 2000 ja ylöspäin. 2000 ja ylöspäin. Niitä on 19 eri joukkoa. Mä pystyin helposti nimeä 15. 15! Anna mennä. Sitten me. Mut mä en ymmärrä vieläkään, mä luulen Okei. 6. 6. Joo, kuusi. Solid. Kuusi Solid. oli. Mä voisin nimetä 7. 7. Varma. No anna mennä. 7 on vähän, Ei bro. 7 ei oo vähän. Tällä 7 on vähän. Seitsemän Okei, on vähän, 1, anna mennä. 2, 3. Chelsea, Liverpool, Tottenham, Okei, Man City, okei. Barça, Real, Bayern. Kiitos paljon. Ja piste. Juventus, Jaburi, Maburi, kaikki. Ja meni 15 ja sitten 7. Koska mun pitää, mä en ymmärrä nyt tota juttu, mut mä yritän nyt ymmärtää. Okei. Aina Tuo on viimeinen kysymys. Milloin se... viimeinen. Viimeinen kysymys tässä osassa. Monta pelaajaa, mä aloitetaan sunkaan. Monta pelaajaa voit nimettää, jotka oli avauskokoonpanossa EM-kisan finaali 2024. Eli Espanja vasta Ranska. Viimeinen peli, sä varmaan tiedät. No, toi 12. Mutta kuuntele, niitä on yhteensä 22. 12? Sä sanot Sanot 12. sille? Anna mennä. 12 sano. Koska se tietää 12. Okei, yksi. Ei, älä anna miettimisaikaa. Paina No, no, start. Anna mennä. Jamal, Morata, Hernandez, Kamavinga, Mbappe, Muani, Dembele, toi Rabiot, Maignan, Oliks Muoni avauksessa? Joo. Maignan, Rodrigo, Rohu? oliko se Rodrigo?
Rodri? Rodri. On. Miksi sä autat? Ei lasketa. Sä sano Rodrigo. Veli, se on siinä, se on siinä. Time. Okei. Ensimmäinen piste. Ensimmäinen piste. Itke. Älä anna sille, se oli liian helppo. No vittu nimeä mulle ne. Keino, oot sä ylpeä sun frendi? Nimeä. Ja nyt mennään viimeinen osa tässä jaksossa, pelaajan polku. Ensimmäinen pelaaja. Chelsea. Ensimmäinen joukko. De Bruyne. Pitääks mun alkaa? Ja sitten hän meni Nottingham Forest lainaksi. Se aloitti Chelsea, se meni lainaan. Meni takas Chelsea. Yeah. Ja Chelseasta viimeinen joukko on Aston Villa. Wow. Right. Eli se aloitti Chelseasta, meni Nottingham, sitten taas takas Chelsea, ja sitten Aston Villa. Ja se on retired, ei pelaa. Mitä paikkaa se pelasi? Osaat about sanoa ton edes toi? Koska se auttaisi todella paljon. Sanoinko mä paikka? CB. Toppari. Pelaaja on John Terry. Chelsea-fani. Terry, Chelsean kapteeni ja legenda, ei osannut vastata. Disrespect. Ensimmäinen joukkue on Ajax. Zlatan. Hyvä kokeilu, mutta ei. Joo. Toinen joukkue Liverpool. Ajax Liverpool. Ja sitten se meni Barcelona. Joo. Ei? Ei tuu. Miksi sä venaat? Kokeilla bro, sä saat 2 pisteen. Koska mä venään loppuun asti, Sitten sä saat 1 pisteen. Ajax, Liverpool. Ajax, Liverpool, Barca. Sitten, nyt on too obvious. Atletico. Enks niin bro? I'm telling you. Tää äijä ties. Suarez. Yes! Siis valla, se sanoo. Ensimmäinen joukkue. Brune. Mä en tiedä. Brune, mä en rehellisesti Missä tiedä. maassa se on? Mä en pysty sanoa. Sitten sen jälkeen Molde. Molde? Joo. Haaland. 10. Ei mitään 10, saa 2 Tää pistettä. oli aika kova veli. Aika kova lyönti veli. Joo, 11-1. Ja viimeinen kysymys tässä osassa ja tässä jaksossa. Ei oo come back? On. Viimeinen pelaaja. Joo. Kato mua tänne, just näin. Bologna. Mä en tiedä missä se on. Bologna Italia. Ei oo se. Jatka. Ei oo se. Ja sitten Can. Mikä? Joo. Nää joukkueet. Voitko sanoa uudestaan? Niin kuin low joukkueet. Mikä se joukkueen nimi oli? Can. Se on, joo. Se on Ranskassa. Just Ranska. Sitten Leicester City. Leicester City. Oisko Kan? Kante ennen 13. Ei wallahi respect veli. Wallah respect, joo se sai. Toi oli Tää sairaan äijä veli. osaa. Ei wallahi. Tää äijä sen tason oikeesti Se kova. esittää eka tyhmää, mutta... Miksei sitten Wallah tyhmä? sairas. Roberto voitti. Ja mikä sun koko on? L. Se on täällä. Chelsea ja Barca paita. Mä en tiedä mikä se on, mikä paita se on. Varsin. Avaa sen, katsotaan mitä Murda sai. Shoutout Retro Jersey. Let's go, Retro shout out Jersey. Jersey, kiitos. Shout out Ibox, oli niin helppo vastustaja. Bismillah. Okei! Italia. Buffon! Italia. 2006 totta kai. Sairas. Italia. Congrats veli. Kiitos veli. Wallah sun taso on liian kova rehellisesti. Kiitos kaikille, kiitos että pääsit tähän asti. Kiitos äijät ja nähdään Kiitos seuraavassa teille. videossa. Kiitos, nähdään. Moi moi.